Seuraavaksi liitämme servon tähän Arduinoon. Jos olet asentanut servokirjaston, niin löydät myöskin täältä esimerkkejä. Itse käytin tästä sweep-esimerkkiä. Include library ja manage library -kohdasta voit löytää tämän servon, jos se ei siitä omasta Arduino-ohjelmointiympäristöstä vielä löydy. Ja tätä samaa hyödyntäen voit löytää kirjastoja erilaisiin antureihin, moottoreihin, näyttöihin ja muihin osiin, mitä voit käyttää Arduinossa. Tästä sweep-tiedostosta poistin nämä kommentit, jotta meillä olisi vähän parempi näkymä tässä. Tämä alkaa include-komennolla ja tämä on eräs harvoja tapauksia, missä ei käytetä puolipistettä lopussa. Servolle annetaan nimi. Tämä voisi yhtä hyvin olla peukalo tai ruori, jos teemme robottikättä tai venettä. Tämä nimi on apuna myöhemmin, kun haluamme kirjoittaa näitä asemakulmia. Seuraavaksi on servon oletuskulma, joka on tässä 0. Ja tässä kerromme, että tämän myServon pinni on 9. Ja tästä alkaa sitten kaksi silmukkaa, josta toinen antaa arvoja 0-180. Ja seuraava silmukka taas 180 nollaan. Ja tässä näkyy, että tämä arvo silmukassa kirjoitetaan 15 millisekunnin välein servolle. Jos haluamme nopeuttaa, muutamme tämän askeleen 2, ja nyt siinä on toiseen suuntaan tämä liike on nopeampi ja toiseen suuntaan taas alkuperäinen. Ja näitä arvoja muuttamalla voi sitten saada tästä mieleisensä toiminnon. Jos nämä numerot olisivat muuttujia, niin voisimme käyttää jotain muuta, esimerkiksi potentiometriä tai fotoresistoria, kun haluamme ohjata tätä servoa. Ja katsomme sitä seuraavaksi.